Hei kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa aion esitellä mun huoneen, koska tässä videossa aion esitellä mun huoneen ja näyttää mitä mä oon järjestellyt sen. Jee! Joo, mä tänään sivosin sen. Ei, mä oon ei siis näyttämään tätä mun huonetta, mut ihan sama. Siis tuolla on yöpöytä. Tuolla on mun sängyn vieressä. Tuolla on nojatuoli. Ja sitten nojatuolin vieressä on pienen penkki. Ja sitten tässä jutussa on tämmösiä. Tässä mä pidän tietokonetta. Sitten tää on tämmönen pallonkoti, tässä on sen keinu ja niin. Ja tähän justiin pitäisi tulla, joo, tuolla on jotakin mun piirustuksia ja kaikkea. Tähän pitäisi tulla sleistalli. Mut, joo. Tiedän, että mun huone on ihan sairaan pieni, mut ihan sama. Joo, mun sisko vaan aivasti. Ensin mä aion purrata ton mun pallon vähän niinku kodin. Koska mä aion tehdä sille jonkun muun huoneenkin, niin hei, purretaan tämä. Hänen keinunsa ja kaikki. Anteeksi, kun sinä kuitenkin päiväunilla en saisi sinua häiritä, mutta mä teen sitten sulle toisen kodin. Joo. Sitten tämä pois. Ja sitten täällä on tämmösiä lappuja. Tämmönen, mitä mä sitten teen. Tuolla on kouluaamu. Laitan vaikka tonne. Ja niin, mä aion nyt tän kokonaan purkaa nämä jutut tästä, koska mä haluan tähän sleistallin, just niin tuohon. Niin. Joo, vähän. Tossa on peitto. Sitten tää tämmönen terveisiä papalta. Kun se asuu niin kaukana, niin jossakin. Niin se laittaa meille postia ja me laittaa sille. Siis mulla on miljoonia kirjoja enemmänkin kuin nämä kirjat. Se on vieläkin. Joo, koska mä oon kyllä melkein kaikki nää lukenut. Ja arvatkaa mitä. Mä oon tässä kesäloman aikana. Oho. Siis oppinut paljon enemmän lukemaan ja niin. Mistä mä oon nyt päin? Joo, tosta tuli vaan ääni. Sitten tässä on tämmönen lukko. Tää just painoin. Jos mä... Miau. Time out. Please try again. Try. Ei. Mä laitan tonne. Tossa on hyvä. Pino voi laittaa. Mä en tiedä minne mä laitan pallon. Koska hän on minun paras kaveri. No toisiksi. Minun paras kaveri. Joo. Älkää miettikö miksi. Hetkinen, nyt mä tiedän missä tää pitäisi olla. Älä. Joo, sä meet nyt tämmöiseen paikkaan. Tää on vähän likastaa, mut ihan sama. Sun pesi on nyt tässä patterin vieressä. Sulle tulee ole lämmin sitten. Lämmin ei oo sitten talvenoilla. Joo, älä mietitä. Sitten mä otan sen tyynyn ja nämä kaikki. Yrittäisin saada sillä vielä johonkin keinuun, koska se rakastaa keinumista. Niin kuin meidän Dex. Okei, laitetaan sen tyyny tonne. Ice cream.
Noin. Ja sitten laitetaan se taas nukkumaan. Se pitää paljon nukkua. Joo. Sellainen pyyhe. Hei, peitto voisi olla tuolla. Eli laitetaan tää. Siellä ei ole peittoa, koska se on päiväunilla. Tai se on vaan sängyssä leikisti makaamassa. Ja laitetaan tonne ihan noin. Silloin sitten tuolla. Sitten kun se ottaa sen päälle, niin toi on lämmin ja sitten se vetää sille lämpöä. Siihen tuohon se laittaa niin se on lämmin. Ja sitten sille voi... Tää on niin iso tää sämpylä. Tänne voi laittaa mitä vaan äiti. Äiti pystyy olemaan. Se on hyvä juttu. Joo. Hetken, mä laitan sinne valo. Hetken, täällä on tämmöset LED-valot, niin mä annan sieltä LED-valot tänne. Tämmöset, mitkä ei pysy kiinni. Mut ei kai se nyt haittaa. Ei se nyt haittaa. Mä laitan ne vaan tähän sännyn viereen. Et jos sillä on vaikka jos se pelkää yöllä, niin sit vaikka pimeetä, niin sillä ei ole mitään murheita. Kattokaa, tadoo! Sieltä tulee pieni. Ihan koti. Sen jälkeen tänne voisi tulla vaikka, mitäs se on, sen pehmolelu. Hetken tonne, missä se peittokin on. Ja sinne voisi laittaa tänne pehmolelu, eli tämä miau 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 tämä. Siinä näin nukkumaan myös. Ja sitten otetaan vielä lisää. Joo, te kattelette varmaan kun Peppo sanoo. Jos katsella tätä keinua. Joo, sitä ei voi tulla tähän koskaan. Mä justiin on siinä. Mut entä tämä? Joo, tää on vähän pimeätä, niin mä laitan ton LED-valon. Niin, tämä. Tähän. Mutta tätä pitää vaan siirtää tonne päin. Ton verran justiin oli ton verran. Pitkin. Ja nyt mä yritän laittaa tää jotenkin vaan niinku tuohon ja sitten tuohon. Tai hetki, tää voisi olla se riippumatto, joo. Kato pallo. Ja nuu. Joo, mä laitan vaan jotenkin nää, koska vaikka nää on ihan huonosti, mutta jos on. Joo, tää ei tuu. Kyllä tästä on sitä. Tietää, että tää on joku koristejuttu. Joo, tää on joku koristejuttu, että joo. Joo, sitten se voi katsoa. Ja voidaan laittaa nyt tätä tänne päin. Noin. Ja tää on aika tunnelmallista. Mä rakastan olla täällä. Rakastan. Täällä. Joo. Joo. Tällä se nukkuu. Tehtiin pallon kotiin. Ja niin ne menen nyt pois. Tadaa! Taikuutta. Alta pois. Ja nyt me voitais tehdä. Tää noituoli on ihan vinossa. Oh my god. Katsotaan nyt kuinka vinossa se on. Tää ei varmaan näy kameralla, mut jos on. Ja nyt minä olen niin sotkuin, niin puhdas ihminen, niin minä voisin siivota. Joo, älkää miettikö mitä mä oikein sekoilen. Sekoilen vaan jotakin. En ymmärrä edes mitä. Siis, mitä kaikkea silleen, mitä tuohon tulee, niin siihen tulee terkka. Sitten noin. Tänne tulee sleistalli. Mä voisin laittaa se jo. Mutta mä en laita, koska mun pitää mopata täällä ja kaikkea, niin
Mä kannan nyt ton Sleistallin tuolta. Ja voitte sanoa, että joo. Mä voin sitten kerroilla ja mä en haluais kerroilla tällä videolla yhtään, mutta jos mä tulepas Sleistalli tänne. Mulla on sulle hyvä ihmisiä. Että kirojuut, eli ei käynyt mitään. Mikä kirojuuttaa sinua. Joo. Niin. Mitäs koira saa täällä? Mitäs on täällä? Ja sitten mä saan paljon parempia videoita, kun mä oon vaan tälleen. Tää on justiin hyvä. Tässä on korkea. Joo, mä haen vielä puolet tähän. Joo. Niin. Joo. Olisiko tälleen? Vaikka tälleen. Niin. Sitten mä saan parempia videoita tällä mun hyvällä tietokoneella, missä on tosi hieno laatu. Tosi hieno, hei. Joo. Mä tarvitsen jonkun kuvausvalon oikeasti. Pyydän iskältä kuvausvaloa, koska kattokaa nyt kun mä kuvaan. Mitä tässä näkyy? Harmaata, vaikka se näkyy. Mulla on ihan sairaan hyvin, mutta teillä ei näy. Ja joo. Mä kaivanpas leiksutut ja tehdä. Noin. Ne on ollut koko ajan tuolla mun oven vieressä, eli minä no. Siis oven vieressä. Ja mennään hakemaan. Okei. Oota. Siis ne on ollut ihan tuolla vieressä, eli mennään hakemaan. Ja siis täällä taas täällä ei ole edes kaikkea siis. Joo, mä katon täältä joitakin. Tää voisi olla tää yksin täällä. Joo, harkut et ne näin kunnolla. Sitten tämä voisi olla täällä. Ja sitten nuo on vähän niinku kavereita. Joo, miksi mä tein noin. Ja sitten Tallin Gingi. On täällä. Ja kaikki on silleen, miksi tässä on tyttöjä. Niin, en mä tiedä. Täällä tulee karsino tänne tyhjän tilalle. Tulee karsinoita ja siellä tulee ole pojat. Eli mä menen heti katsomaan karsinoita. Tai ei vielä. Teen vielä nämä ruokajutut tänne. Nähdään pian. Mä haen nää. Niin mä aion laittaa tähän. Nämä. Tässä on kaikki näitä. Joo. Mä tarvitsen nää tommosen. Ei mulla. Jes. On. Mä tarvitsen vielä tohon tommosen. Joo. Ja siellä on. Ja sitten ainakin kaksi. Helposti se nyt pitää ottaa. Oisko nämä? Oisko? No, katon. Oisko? Joo, vois olla nää. Tää on tämmönen vähän pienempi talli. Kaikki on silleen, miksi tää on näin pieni. Niin mä tuun vielä tätä tekemään isommaksi. Oikas pieni? Niin ja meni. Joo. Mä teen tälle toiselle niinku tälle vaikka tämä. Joo, tälleen näin. Noin. Usko. Joo. Haluaisin niin enemmän karsinoita, mut täällä tehdään niin, että tää on vaan väliaikainen. Sillä tai niin. Mä haluaisin kyllä enemmän karsinoita. Tai vois tehdä vielä kolmas jätkä. Siis tämä. Joo, älkää nyt missä. Tai ei, tämmönen kovis. Tässä on niinku kovispojat. Jumo.
Onhan nyt tehnyt. Että nää. Joo. No. Mä oon oikeastaan hyvä tekemään Slash-videoita, mutta en täällä tietokoneella. Mä taidan nyt lopettaa. Hei hei!